Pues pohtin tämän ehkä, koska minä kuumatte saami kanssa jermi pirra. Mä lähtee tarpuut, mä mi tahkoda pedan suorkis. No, ja missä meiltä lasailu ponkus on aika alkital. Tuolla on lokaltalla mä saami ai pirra. Se on outsta saami ai labba. Ja tämän jälkeen paneella saakstallan, koska missä pohtitte ja kuitenkin suorikkiista, mutta terveyshuoltossa tuojissa, alihuappuusas, terveyshuolto tutkamis, no, mä sanoin AI-ekspertit, että ikästä lähtee muut, makadarpuh, missä lähtee ruodakas. Joo, ja teille veilös meitä ei riikon tappe järkäisellä ja tulokko juva meitä ei tarkilli. No. Ja, det var kanske lurt. Det är tolkning på Interactio-appen. Då kan du scanna den här och hämta appen och så står det väl där vilken... Jag tror det. Jag tror det. Ja, och hvis inte så sitter det folk där som vet hur den funkar. Men nu ska jag sluta babbla. Lasailu, varsågod. Joo, olu kiihtuu. Ja somma mun pääsen tappe vähän muistelihten. Ofta projekt pidä mun paragan, det mille paragan sulli jagi eller sami AI lab. Ja tällä joga mä sen sami alla skolesalkan, musta me virgi app UITS. Ja tiellä vuosta mä mun juttusen ja mä mun jämpö go algjutsähten mun mielestä sorratan AI tällä olu tehdä läppä saamikulttuuri go dacia kulttuuri. Ja manin tällä nuun, kun mun toivon, että AI saattaa go chauda holu vattis voima saami servolla kanssa läht. Ja mun toivon, että panelisella holu jääps tapamme sikkeritten muhtun takkar vattis voi koko AI saatsi poht ja vähki ja chauda tehten no vattis voi. Nuhten okta mis on tätä lämmakkar vattis vuoten aina bättre kohtiskekka hui mi vailu saami servokas. Kanske saami koihu begåvde geino servokas. Mundos mä begåvde geino gafti mait on toivoten mi kalksi begåvde geino gafti miessä vuosto. Tässä ei ole nohka chinja, että färtikä lämpö chinja. Ei mun saattaa lämpö chinja, että begåvde geino gafti. Eller det ska det hallas no haastelu saami servokas. Muistan, että me saatiin just miettä AI, että begåvde geino gafti efter när måste hämpa chinja ja begåvde geino gafti. Just här chatgpts raaka ofta partni kova mis massa saami gakti, begåvde geino gafti, deudu gafti, så du jäkka kova. Ja aina vet som mukavta hilten nu sammalagan. No tällä vuosissa haastelussa, että tähän chatgpt ei mahtaa. Mohten tällä ei ole raakki AI, min saattaa kova raakki, mä saat te koala mä gaftiten. Ja tien tällä me parkan tämän saami AI-läps, tämän Ernie Robitomich, mille raakkan tämän ja kova mille auttisittus. Ja mä on natnan sådan raakkan tämän natnan takkaan, että tuoda tekan maita chatgpt, nu kohtaa tuoda modelli ja lies raakkan takkaan mi gaftit pirra tietä. No te saatte jodda niepuolella. Mutta jos se täällä tässä okta eller go gärtjen raakki nuota olksait että go kuutien kaikki lää. Mutta jos ai saat me sitten raakki, niin just vaikka ampo chinja pitkin. Maks tiekko noalki sama tiekko saat jo kyllä puolui pitkin. Ja duoja että odda ganska muhaj vähän ampo chinja. Det saatte mitä go mussa poagan, että nahki poagan just tiekkara pitkin ja on me saatte me ampo chinja hajten kuutien kaktai. Mutta jos mun mielestä tälle vähän saitte vähän jällasta käydä märkku, mun mielestä tälle vähän somalla, että se ei ole muuta kreatiivilla, että saattaa tämän AI saami servolagas. Mutta miten mielenkiintoista, okei, musta kustu vaan se ämpö muuta maita saattaa parakaten. Tämä tietysti jaa, että tässä ei ole saattaa kovaa, että me saattaa rahkitakaan animationia filmait. Ja maksettiin johtoneuvos lähkipuolella just den muhtun rahkeammen skolia saat jäkkä vähän skoa ja me animationia tinkkaama liikkarit. Ja me saatte tietysti tarpeeksi lähkitystäkään nekkar taapalus olot, mutta
saat man just kan monster birristä, man skickar zombie-apokalypsa, den kaakti vähän spillhuvi eller monster eller hui skummel, mutta saat oktivel. Ja saatan ai rahki tiekkaa koemme. Ja mun ukollekin näissä huomaan tälle kaakti somma tälle kreatiiva, mutta tälle meidän juoga millä vähän kontroversiella. Kun tämän alla skuls millen hoftakar studiet olemme, koska me olot mycket järjestän, maitton haalieten, den saami ai, massa takalga antnu, ja minun mielestä massa ikalkannut. Ja johkesta landet johkan, että oktaning mait miekka ai kalkalle tuojirahkait, tuotjira hi otsa ai. Tako hän johksa, se kun hielaa lätöskikkaa tuojelle kaaftikon, mohta haisahten kaaftikon parakat. Ja tietysti just den minä tiedät makkar, minä ska saattaa tekkaa kovaa, mutta me saattaa tekkaa kaakta kovaa. Ja holksoitte kun muun muassa teillä muun tällä ai rahkun ja hormi holksoitte kun niin jefkönnyt tällä hän ai millä rahkan. Mutta tiedä kohten saattaa, no mun herra, jos te haette kaafti, että projekteilla ei soittele niin mieltä, te saami mielessä nu vuodet takkar ai kauna. Mutta tällä hetkellä läpi tarkoittaa sieltä, kun muisteli mun mielestä parkan. Tällä on jotain disjärjä. Käy haali pullot, käy mielestä nordnikissa, että mun muistelen mutta kakta aitoa. Ei mun kaikki miekko tuolla, että tjevosvuhti. Käy lohkia, mun käy haali on kaikki muisteli mutta toima. Saatte senkin kielä. Okei, ja käy haali, mitä tuolla tjevosvuhti. Okei, äänes hoidetaan, että haali tämmöinen. Mun muistelen, mun tahto muisteli. Tällä ei ole bara vaatti, sen huijaallikin rahki ja löytyykö kolma, niin täälläkin komasta käy outomär. No mä ei tarvitse, kanske kottella kolmalla kovaa, muhtumis mä slää kaakti. Ja tällä muus vaatun kaakti, no muus kovahten, päinä kaaftin ja se min kiefkanista niitä ollut kovaa, että roksaat ja lyhtsy min kiefkanissa. Ja kähtsellä vaat irteko taapaalis kovaa, että se sovta välde, mutta kaar tein olkin ja majaa välde, riitän tein pohkan, niin siinä että aina ollut teko färlagan oosi tämän kaaftis. Ja nukulokin pukittella kovaa valtuus taapaalis mobiiltelefonin. Ja niin rahki jokin kohta looraa. Takkar huijunna muutallestan, mille harja huvon, tai tuossa tietää, että harja huvon kaaftiin on tekee oappi. Rahki, mutta kun mun on kovaa, että se on tuollus oluksain, tai kun mun jos ei riauduta naamalla, on olomus. Kirja den auftelekten AI-modellin, någon stable diffusion, det här muhtuu näärämälten, mä mahtrahki kovaa. Mutta stable diffusion, että jättämä holmus oluksain, tietämus vihtä suorma ja AI-vie saahta hästi pitti ja vuotti maittalleen haalille sitten nuku tavallisten AI-järjestelmän. Ja tämän looralla tietämä kaakti oluksain, mutta saahtan kaafti pittän tämän olomuja. Ja niin vielä pitää juogavan coachilla in-painting, mutta Photoshop-rekkarin, että ne saattaa vähän sieltä juogamia-shottaa, että rekkaa tämän en tiedä. Kokkitte puogan päälle pakkiin, ne saattaa merkkiä tämän kovasti puogan, että lähtee vähän suolellisi jälkeen jobbjältä, että lähtee tämän puogan. Ja kun ne viitte saattaa on tjällä tohkonen rahkousta olemassa kaakti ja sieltä tiekkaa. Mun liikuntien kauhi puhuisi vuokkoita, vuo saamisoinnat ja hillä haifus jäktälle juoga puolestut ja kautta. Mutta tietysti ei olisi rahki, mulla ollut vuoda kaikille toinen muuta outomärkää taas. Mutta vielä oktamassa saattaa, että no mietin timmielessä väga ofta mietin lävähtän saami ai. Mulla on järrähtä, niin salmessa tietysti paneelin, niin saattaa häntää leikon meikkuulla, mä sijoibilti jähtän saami aille. Mun päivän haluaisin jutsella, että saamielä liuolimmat saamikielä, rekoikkaan joragalan reittu, että se on joragalan tarvitse englanniskielessä saamikieli. Mutta ai mun mielestä tällä Oulu ämpöllä hiljaisuus on piahufta saami joragalan asian, mutta väliä, että ai tekoa mitkä kätkepeetäs lää. Kun mä itse maksaa, mä itse massaa, että kun rahka ai alkaa, valtakista taattaa mikä on internetissä. Ja mä itse tiedä, saamisveri vaihti nuoluu, tässä vaihti joka puolustuskaan rasismirekkaristen, mikä on mitään rahka modelli. Ja nu viime vaan huva, että tekokkaan ohpa kajaanpäivä, mohkaanka vaasti, makkaan kajaanpäivä järjemakkaan mohti vaasti. No mun toivon maksana tuo jibirreillä nuoluu, tästä mä rahka
neljä asiaa haluaa laga muisti mä aivan just sillä että Kiina on DeepSeek det är ett måste att gå censurera valteet mutta mun pego jähti yksi että haida oluään kun kielellä mitä sen data eller sen katsalla mä tietää mutta mä makka retikkällä se ja makka laagata juut tasa ja mun jähti yksi että AI pirra että on mielestäni mutta mie chatkin mä mutta le vielä ei jähti teologia jähti jos jutsella man jollain niistä manna jägis jahkaa mä tiedä mä teologia jähti tai sai maat tässä vaihto maat helppua ei kielä saamen lohtu niissä kieli huomaten tässä vaihto jo maat niissä tämän tuoji virrahem mä on mieleen mutta hai mä saan saattaa tämän aini kauna vielä logia mä käyn servolla se kun vaattu haastattelussa niin saat jolti teina ja tietysti kun mä mun tällä kun jutsella on ollut tällä mä saan käyn riefti missä sen saaminen aiektui mä että perhettä parka mie käy kun laagas maksaa jo mä että haikalka mahti ja mohta käy parka mä että juotsi ja mä saan saat tämän ai tässä kun tuossa krafti kun ei rahki kun lähtää käy applikationen ja färmakkaa suorkis jotenkin mä miehalli tai mä tiikaksi parakat ja tämä ei mun mielestä mihin sommaten mun mielestä on että kun mä saat sen märri just täällä ään saa onko se poodi chatki tai poodi ja ei tein oktekin järjellä halli kun antaa tämä leidussauften päivä mutta kun missi toimonut puolesta kun hidja rahtja nuotta shabba nohko vuorra hai mutta missä mä sen päästän märri halli kun mä saat lokeen hai tai jokti vaikka parki niin edellä kun parki halli hätän miestä kun ai spelda jaatju min birra det meitige ja niin lähtee saami ai läppä rahkan alla skolassa ja missä lui tehdä alla skolassa ehkä mun YTS pekparkin tämän tihti kun läpi juoga mi kaga kulla saami alla skolalle saami instituutti saamats märri niin sot YTS millä on tunni asioita kun ära märri äänas ja niitä mikä on tämän kun etiikka birra laga ja ei miten maita halli ja mä heitän ja miemik parktina data ektui Katten chattin imaat rahkiiten kakti kovaikko hil hainen nuperolu kovaikkaafti kun hil okti koiten pärkälle kovakos muisti mei kaaftiste nammaten mielelläten teidän poakan ja sen tuo järjestö tietty kaaftisten tuo pihtaamaan niin tien kohdisten holppi paja päätellä sikri okta nammaa ja meitä teknologia ektui ja teknologialle että miehi kun jäjä rahke missä ahtin nunna saattaa missä ahtin rahke olla chatkin missä ahtaa mä järä rahkerit ja min on tuota mikkiä puoli ja niistä ahtaa kaikki aufkin saattaa sinun mistä tämän servolaki puolelta AI mutta mun vielä vähän sitä musta kun pusialle meidän kolmatta kun vaattis vuolla muut aina mohorro saattaa missitaan AI ja vasta tällä lämpöi tutki tällaista nuohtuvan care principle järkkar byrokratia missä sen takka nu vaattisin tai nu israsen paraga saami datan ja saami koska aien ei joktikin tuosta pargataan niin paljon hertiktä taatjan kuhki joktikin killä ja pargat ja jos ei kauna taattaa jos ei aatjan taattaa ehkä pargatin ei kauna miten aigo aietta ohvan taatas no vuoki tähillä nu pär ollut ruhtaami manna saami tutkami ja saami ainoasta saami ailäppästä meet tältä just täällä oktajukkis kuokite on paremmin osa farkkamisaik lääkä ollussa oktajukkis jäljellä rihteen kuhta mutta mitä apsi olen puhua joten just kaikki tainen puhtaten teko kanki mutta tätkältä soihto puhtat ja kun on mahtin tiedän tämän piiru unjarkka filmas myös huissuomassa sitaattaten tuo saamismentalitet slow and boring tämä on vähän snjåse mistä minä tiedän että tuosta kun minä on ja kiekalta märri no minä vähän kun kähtsä kuitenkin että kiikiä tuosta ja no minä on puoli aikki ja vähän suttu kun just täällä takkar unnihkielit aina hotta semmos kun tutkan suorikin maailmista täällä mä puhka haali just täällä parkat lihtun käki kähtsä
Teivetten saami muisteleji ja kun jammi mukaan haira muisteli saami muistelusa. Och just det lätt nuoret är jonget hart det sig ju satt med. Helt just av det vet den nuoret det satt med times lite dan workshop. Jävä välten laborda galle mi saasta ko joat itämä mi lontar halgan. Att när här ska saga ställa ämpo lait tai arsi pirran och just också det gäller ämpo den det mi saasta ei välten auf Niklas jag avtäcker på ska jo skansens. Joo, ja vieläkin muu slaidat. Introduktion outtas. Pamiaskit paneelsaagastalin min ja mun hallitsin både fin paneelsaagastaliteikka. Tälle Anna-Tuuril Nurslätta. Som bara oss i hedgen att Center för e-hälsoforskning. Just för. Kela Anderssonby. Och sen man YTS, jag kan räkna stådstappen, luottedouti, jurister, taittar. Ja det missläggar samma valka på mig med nähtärbok. De min del måste sätta dig. Och så är minun espaltu. Eller därför. Samtidigt gradi. Ja missä Hoval Hansen, eli päivällä siellä ei häitsillä pesseikasta janus, saami älahus kuodallen kuttas. Joo, Niklas, tiedätkö näkö missä saamon mieltä? Han betyder in. No fan. Joo, muodutsin, että mi älgi hos den suhtsoasi, ja mi saattaa niegelisturrat, ja vähän kullaht pitääpyypirramma läht, joskus sorkis saamis. Ja muodutsin mi älgi, tämän älkimusoa, siis tämän liittyykö tille kevaldana noi olu saami ai, että kelpuuta eksistäänus. Joo, ja parkantan mi älkimeteuskelan mi ofta lokkaille leida alku aias tällä kielamuutellat. Ja mi fuomäsheimä harratan numoutan erkaliitti neurotolgeille täkkär jorkalan reittut ma kaunuit ja mi teuski Oulu tai kielatan. Ja sväkte havas. Det letsä mun musta täkkär transkriberin parku. Mai mun ferettien johtili haitsut. Ja det får med sig att Nationalbiblioteket ledat det projektet mas namma Whisper. Ja då har man täkkär kielomodella täkkär talet till text. Mi transkribere päätti. Ja musta letsä Oulu takkara, moi mun ferettien transkriberet. Ja vuotällei mun ferettien ies ohtsa vuotäitä häjät, että ofta lakai huijieksis. Mun mielestä mai Nationalbiblioteka letsä sähtään ganska vuorput markkanasti tän toimasis. Ja mutta mun gott käynnän ja fast sväkte havas, det skedde muhtun saamikielpähti maisäältet. Tai faruesta, kun musta ei vaikka mä oon ollut tarugel intervjuat. Ja det går oikein, munhan hiihmästuven går väl saamikielä äänti. Kauna jo reilu mi. Mun järren on jo mange, että musta on tällä loa, että tällä varat oppa, että siitä, että tällä kielotuvun muhtun saamikielpähti, että tällä härjännan kanssa mai. Mutta teuskin mi fuemääsimme, että teuske saamikielä skalli Oulu ämpu redigeren, että pääs kielotittaan. Targel pähtikal äddi kantavuudessa, tai nuolu redigeren
tuossa lakoi olmu ja lakea tarpsi tai reittui tai toottalai tai reittui pirran uudessa. Ja täällä on teo outa märkalla saat känske. Att det lite hur det här så att det gäller bara kiello kesähtet F-kästallat dan aija. Det är lite muun mielestä sui hur det här. Jos on nyt sen saavat, niin lytsi mykker aireikpit on hallitste. Mun mielestä itse kalkan teuski kevatin naftsai, että uopati tai kiellä mutellai varput. Amanu att mina ollut tjohkpuot. Aisan säämegel päättimät makaunuit, säämegel tiefstai. Nuot tää kiellä mutellat säämegel varput. Kun jos täällä kievat tai teillä bänta Oululäkär redigeren varku. Mun saatan tannamatin muuta märkälit i den vispera kun Nationalbiblioteka presenteri den. Det kievat ei ofta outa märkaa att tarukielas tekster hur johtilit. Amma nuot on saat kähtst. Jos ofta stora dikkis tuolla särni, att texter live. Amma nu. Ja det är mun teuskyydsin, että jag handlar just det man ju bara säämikili. Det handlar just man älkilivtjun med ätarpskauna turka, kolla giltsivle trähtiin livtjun älkit ja kudavsku. Vi sanalla kiellä, että tällä tarpu tulkut. Kui täyjä trähtimia. Mutta täällä Oululäkkär kiellereittu man livtjun äfkällä. Ja läsääkin muistin, mitä stämmöksi varmasti lägger nu att samigel oasi mille Nationalbiblioteks vaikka että kielmodellit härjällä. Samigel oasi lusen 0,004%. No 0,004%. No täällä on mun nainen muuttu näärä lopen, mutta ilän on väärä ollut niin sisillä. No till himmels myös vähän julikten kielä. Mutta mistä mittai terveysverkis stora tarbu AI. Ja de menar att min färdigvärld AI. No lävin nukulan tuolla luovalla, mitä luonte olemme till bervet kähtseli. Valtia iska vetten ChatGPT ja vahva vet man lakka ja kähtseli pad man lakka ja toimaan. Så de vet också mycket att on on bara ofta jufkun tutkan kuotta cheskos mia kähtsän ollut den monka kielellä klinikkelas kielmodella ja millä mistä putski rakka miten targiella klinikkelas modella. Mi sillä vara vai data samkilian kielen taakka, mutta mi vai klinikkelas modella taakka. Det sätter keuhua mahkas och non kielskouli mahkas dabla muhtin olmoin vara. Mi sätter la mahkas just sokta patienter mi vata mahkas samis. Jos on aika större tuoppa lämmöchala. Jolla saat kieva tai modella predikera att lävät tan därför så att lätt patienter sätter mahkas postoperativ delirium. Mi där är på både senkielä no sulli kähtsilöi oktsilöi ja ei puodas. Ja jos lyhtsitakia modella valla härjihua maittai tai olmenkellä säämis. I duusse mahkas standardja ja ryukoalmois tai olgoriks. No fett mai vält tai tiedui mi lääväis maavit pähkiön ja mahkas jerskuudik olmut. Just den terveysverkis lägger nu stora erhos samlätsik tähtsikkas koulutumarkkilista, että mi färt att samlätsik ära varrois postoperations-delirium. Postoperativ delirium. Vad är det? No, mutta me että doktor odogitti ojutan tiedä, että tämä samlar sissa. Ja tabsa ett olmo läämien taas, kun det lika många ofta anestesi millä smakas. Kun det äkki talle kähteli tai adj olkustan avstedan tiilis mai lää just ton odogitti vielä ja saat rahkanahti maita. Ja dus lää olmon kes läädä vuotskielen. Tää viekolan hovkela just mi mahkas puhetsa magilakkaita mi teetnat. La äkki just takia lää tämän terveyshuolta suorkis lää rahkanan tasa. Että täällä on muski kanske dabso ofta samkel halli. Men kun mi särskilt digitala samkel. Mi
mielelväs, minä ollut tutkan tähdistäällä, mutta tällä on ollut vielä suoda. Ja mitä että missä uhtan olmakin pahtaiksi vai polkitaisuukia. Nuo mahkas kalososkus mun mun puolesta siitä. Ei ole pahalla darkielä, ei ole pahalla sämmäkielä ja ei ole pahalla enkaskielä. Ja on tjohketässä, okei, no muu lähpäille solmuhalki piirikkiä pihalla i oktei kun värjeltä darkielä. Ja mä enkin kun päällä tuokku täytyy se juoikka. Ja on saatu ganska muhtin lakkai kauna muhtin laan voisin väki pahtaiksi maittain. No tällä on ollut vielä suodat. Ja lähmä paljon patientjournalen viikkoimet tarvilidajon anonymiseetaan, mutta tuo läsäämme naamat. Tuo läsäämme päikkinaamat. No mi färgspaj härjahalle tai algoritmien lakkai. Ja jos minä har jo melte data i olmenkin lämmaita eläsain, niin kuin usein sama maksalmuisuuslus. Te sähtää algoritmlet huippuunju tai niin dargiliist enkaskilitage tällä bias. Tai hivätälle huuttida i olmen. Ja jag vihki. Se on aina hamrikkäs. Tällä manka, tällä on älkän kievohittai algoritmeja pubetsivissus. Mutta tällä ei tuima sama vuodes asiattain tai tuima sama vuodes olmen kielä kanske säymisliikki ja tai algalmoimaitai. Just miellä kuotsujalta ja ääniään ja uopadan ja että mahtomekti det badhalpettanekti. Det är läska. No, mutta on huite. Meillä on ollut vielä suodat, maitai. Okei, nämä on luodi. Saatko mi raakis kahta luudi hain? No mun ottan, että hiljaa vätme. Että raakalet ärpevirullusluudi. Nähti mistä varalla lähut chiechatuhat luodimma kaunu. Että on päättyy kun ärpevirullusluodi. No minäkin mahtaa vaikka aie joikon. No mun äänten tän ai ja systeemalla tällä lahta tarpsa huijoluudekker tiihtor oosi nuo larsailueski chaiti tai kakteko vaidianu. Ja semmalla kai fertsyftjo valloulu tei luudi kovvide. Ja tällä teoski tällä fertis me tatte muu sähtää ofta luodi kovvide. Semmalla kai enu kofta gafti. Ja tänne veilas smehtä att den sähtää. Och det märker vi när mun Irlandsbarkan luodion tällä tiennukin jähtään, att makkalla esteetallus kvalitet mahtaa luodissähtläkt. Näitä jautsanna mahkaa okta kvaliteetalla ja että mitä huit tärkille tai muokki ja liutenla nuppi kvaliteetta millä teemme, että man nuottalasta luettilla ja tällä uikkiirdet, että koska on kevat tämän uividen teu resonanskassan ja tällä häilide, koska on ottaa tämän energiaolkus ja tällä mankaneen, että tässä saatsyftsi jouta merkatihti lähti. Tienu, että kiatsa vuosi luudi on tämän, että mulla lähtee jautsan uessidas ja tähti olisikin velkää, että man vuodesta algoritma det duaimasi, että nähti hokti tai kova vihtä, fast tuoda kovan manga, mutta mun smiettään mulla outan ja minun johti, kun ollut monna, mutta mun jahkan, että tällä se valsarda häikkisä, että mahkää okta joikin kilpsiinu tahka menes joikama pastileppona, tässä satsi joikatan aijai ja te lohkää aijalla teus piajalla, että ja manna puolesta, mutta tuoko, te saat vähän annetaan jautsamaan. Spietjallessan on uohpa huijolu iedjät pirran, että jos on saat tienlakkai mahkaa spietjallasti hedj luodi, on saat shad tsehpi joiki, vastilu joiki
ja maita, että saat genereera olla luuli. Mutta taht puktafas olla vättis vuodais. Mä lähtee mankin vähän ajattelee aiken reivon luodi. Nattakal sähtäällä, että jos AI alla tjähpi jautsa kogiä. Tai tjähpi huikkiut kogiä. Takalla kannatahti tämän kähtsä, mutta tahti olisikin puhtaa syftsäfas hastalussa, jouta merkadihti tämän hastalussa, että jos tässä mehtä, että lyhtsä synteettalaiset genereeriuvun luodit. Tämä lyhtsä tällä varaa, että tämä min organiska luodi, että tämä hieman lyhtsä synteettiska luodisissa, että isä tehdä kuolla tahmalla synteettisk raakkaluvun ja kuolla tahmalla organisk raakkaluvun. Teillä jo täällä musiikkaa tuoimaisesti tjuolema. Ja teillä maita ei tjuolema enkalaiskielä, että AI ja ektyi, että hastalus mai synteettiska dataa taakt. Mutta millä no unna almuus ja missä lihkää tammuts että nu borde anna kontrollera min data, että tällä justin numma lasailu lohka, että mistä liedä äiki, ja numma mullan smiehtään, että okta vuohki denu varjalle tai organiska tai luudi, tai synteettiska luudi ektui, lämmahkä, että tällä blockchaini pittyy vuot. Med sikarastasi autentiteetta. No, että Tapsama ei reknostin faamu. Ja kaunu choudsa teknologialat man lakas tamme choud noten uhti chirdis odjtan faamu. In tällä riksfitnoa ja tavia suittuastan faamu ja man nas ja ägedak uhtsit gild ja era smava bäcken. Mutta kaunu teknologilla showsa tässä maita. Ja minä haidu challenge of the större deckar åt samma doppet. Research Council där tutkan miesade samegille. Tutkan radisna. Jag gostalle att demokratisera AI. Jag doppe boätela maita i fata algalmat. Mutta mi fer tieja gaun ja app koston satt kieva hitan teknologia att da verka med min skola. Nåt dalla mai plana den sami AI labs ja maita ersta dutkan projektet mai pitcha mi jot. mutta jos mitä ei voida tuolla mahtaa synteettillä startaa, kun mis lähnu unnan tiedosta, on merkitty saami pasienttipirra. Mä mikä kahdjaan på tiedoitipirra. Mä mikä ajtamade tiedoja missä AI että saami pasientteja ja että nuotelle atpas. No det är vähän vätskadjelta maita. Mi förtälig koftsais. Jag bedaka i hot projektet jag en man laka. Kom sikal samegilli ollo textilla dargilli mille. Mutta då pelää ganska ju det. Mutta la mai hui sensitiva att man laka en geva halgal mot att de förtlämmen hui varros. Dan ektui. Ja miet munin del momla kan den fasti. Mutta missä anke dei patientjournaler maailma täppä Troms ja Davin. Då han läsa maailma melde. Ja lää vuhki man laka jo ainit andan indeede. Näissä ei lägus por vastaus että mä mikä krog hempo tiedä. Ne tällä tietysti suorkis. Kun där var så orro det går där på färten syntetiska data käht mutta ei saa raakki. Jelitus saami hekto eller nu vaattis. Ja syntetiska data että kun se vanhat chilik vielä. Ne on raakka maksten ofta. Ne lugu det kovva mi orjolksait että kun mun tiekkadus että det går där var så data. Det hilten oktegi det silten olot mu birra mutta horrolksait että kun lyhtsy valton muhtun olomus. Ja tietysti ära sulketen muhtun sais kau nolu data no luodi mait andeloga että lähten tappe museasta moppal kuokten uplot tufa luodi mai idoi voktegi valjoajo kulteli että just ajoajo ja nana saatji raakki vuori luotte ai tien ektui. Ja missä mä meiltä Samuel kulakon min. Ja. No minä kuulen tuu.
Varmisesti aiemmin mahtaa tulla, kun meitä tehty. Det on Samuels mjötpuollu. Ja just det, missä le. Tuonne mjöttiuvan. Minä kuulen. Tappella tähpä tuvan mutasumna. Ai no. Te kullu. Te kullusti. Joo. Joo. No Samuel, Tautenberg kallar skolassa sikke duin ja maittai me min makkar niehkodusse saami ai. Vähän tuolko lasailuloka jera, että miehellä yksi vidata he lokiakin kähtjänut. Tällä akkar huiperostahtiin jeralta ja kosatan tuosta niekali. Mutta taas pohti vähän tienpirraa tämän saamen kielapirraa ja mä äiviltä sitä saamen kielen pastaa tien AI ja kevahi ja mukal no joo, no niin, kun sahtali lohkaa nuohte tien ja pastali nanosmahti tämän saami pirraasa tai he saami pirraa siis pirkema. Manjalaakin on jutsahtan. Teih tohpakin kevahet, niin mä jo saami pirraa sille riekaalan. Saami kielain erinomaista tohpakin mä lehti. Ja koska järheraa, no 15 saani ja kovvidemit mä kusketan saami koulu. Tai saami koulu, sierra koulu. No tämän hähtee saami kielas lää mahtu mai ai saatsuut johpat. No saami tohpakas sististä olle nuolu tieduisti. Ahti jos taipasta oli AI ja tai tohko datapassai vatju, no tällä saatsi pukti hui perustahtiike erohusa ehouta merkkati te tarkiela maailmekova aihektui. No mä saan saatsia niitä. No mun outa merkkati te tuojisle hui ollut eralakan tohpaka ja te tohpakihke saa tai kovidi houta merkkati te auna siitä ja aunas teemi tujoma visti prosessa materiaalai kevahan pirrasi ta pohtaa karviitota mi muistala mo pirket saami kouluin. Ja te ottaa teknologiaa mun aina te AI-han le, jos täällä valtaa vaikka ChatGPT, tälle toppe firmastora vuorahkainta tietovuotu, kosta ohtsaa tietuu, mutta spesialiteetta makkuske sami kiela, mutta hei toppe tihto per puures. Maita sahtali pukti tästä, jos jerraa outomarkka tihte AI ja euhtohihtakkaa teknologallas joutosihte tai teknologallas euhtohuusaitte. Outa merkkatihte tuoji oktavuhti. Tässä sahtalekin järheeraa tahte miellysti reekaskeva huvon plastiikassa jäi puoro miellysti vuohkasihte pirrasi. Ja kaikki talko koulutukäännus ja aina millä koulutukäännu kauppin olamuttus tässä moni tiedä erää. Makkar materiaala kaunui, niin sahtasillekin plastiikassa jäi. Lekoppi jokakkar biovuutot materiaala mä lyhti alki juhtet. Vähän teko oppe kalmasi paikkin njorri tjaatsi rehki vai teko kierrasta poroput. Ja tässä hui teko plastiikassa jäi. No nämä itse äsken kun me huomaamme, että den välusvuodebirrahte scanne tuji dekkar 3D-modellen AI, että tämä lyhti puktan välusvuode. Saatko muisteli hän på den birra? No joo, täällä vähän koskaan takkarikin, että museainhalle holu saami tavvira ja tohkolle pitson ollut tehty arkiville semma ashi. Tässä sististä olette saami koski materiaalatieduista he kovaista he muistelusai, mutta ole hui ollut erää paikkiin. Takkaa dokumenterin parkkuulle joutuus tieppil tappil
Ja Jeraltahkan pohtaa, että mohti ei ole attihte emialmoki kevahussi, teko saami kevahussi ja mai saahtisemme parkahteikkuin. Ja tuo larsailu namuihin tuo saami AI-läppänuu muistaan saakastallaa mit tää pianojakiassa sulai tasahte Masatan AI ja sahtasi kevahi puorrinnu, jos tuon museon digitaliseere vaikka nuuhtohihti ja pitää ja sai namahusait, materiaala namahus haami, visoteit iunni ja naa. No ammal tieppil sahtasi parkka vaikka animasuuna komponentteja, 3D animasuuna komponentteja AI ehkin. No just det, han rappar sig det alles. Det luideita he. Filma markan tiekko fakstaka. No Larsailus, illa no outolo ainan toi ihtä, mä Larsailu jäihin. Videosta on robottinen. No helnäärä 3 sekuntia. Saavamis min fakkaaj. Minuutsus. Mun kallan muskalladekker projekta täällä joulus, että mun aikuisen skänne hetsan chads-tiima mä ätnän rohkilla mun koordun ja että da kalksystä sad mun kroksan. Ja, ehkä on tuon prenttemetä. No mun smiehtan tätä kolmadimensionalla prenttemalla, että väldiä skannetta ja det prentta att den satt jag tavallas kroksa, että han har hirmas somalakkari mä jätni laukti äikkis. Det må vuing purs. Ja on vähän samalla kan teko tuu kahpirle vielä. Arpivirlas chaukka. No. En arpivirlas kahpira. Onko liian saakka mahtuu birra? Tussi vuora oudomärkata perona etnemis? No, tällä idällä nunavat Kanadas. Tällä led aina att den klima na vaikkuus tällä revdan den kuolestan veivla suoda palgoon mai kosks. Jolla gievahan den mahtu algoalmojen doppi ja gievahan den mahtu hallansin kun jolla välden sisa satelliittata ja kartai tiedoi ja bitchan den okti. Noten da kaunoda sai mieras koslä kulli ja kuolestemme an veivlas. Noten den satt hoftlakkai Kieva hiten RB-virlas mahtu ja bitchta nokti erälään datan ja edge mahtu das ja gaun veilas huode. Mutta mi färt per parktan guvli. Ja just mi man lakai sähtä kieva huo ja kieva hatan RB-virlas mahtu ja idea man mi släde säht bitchta nokti. Mutta ollu bargu mi andas färt dak ja dutkan lokte vuhki daktan ja iskatan. No. Ja det är just det att man insatt coachtukar kultuursensitiiviteet lasailu da että laagai pokte hamme reguleriua ai ja saite pohta export nuot suohkanat fylkkosuohkana start halt seljidat mennuda eskutkelaga nohtsami ai pokte ja mitä saa gaibiduva no tälle diemman mun kähtän lohtego muisti että ai helt uskottaka maht saami kielä. Ja ilhaufki tällä syökyys muhtun amerikaner milkä on lämmusten saamista muhtun Kiinassa että tahten mahtui puolessa saamikieli tätä maiden saami min kulttuuri makka normisten. Ja mulla on liikkuutsella just den godegain sig åt lobby vuotten 4 julanin aggut. Ja just tässä vuosikar ai miten johtaa miten tekten te tohke tällä raakkunut Oslos. Muhtun konsulentfirma sikri på den 8 logas ja iägar maiten oppiten perjulen atjuit. Och det är kan och kujalksekar kulturmahtoten. Myös koudeenisten raakka sikri da jo att kalteuske företag lobby kojo ek vähän skolasti. Mun ihkulat millich mahaj tervasvuoda så gosigavno diskriminering där att de hat makkar joukko jolmakullet. Jalla veilasvuotta just millä kodsealta ja alkusemelta. Mä hibbat ai jolle erselts alle diskriminerande och det märker det just on chalat dargili käreste mille doaftir det att toivot eller deodolmus just on chalat käreste gille puhtiusar det toivot nisnolmus
No tässä halloilu tekkar... Jo, mutta förtalar muut att en aila duscha dekker man on don här i hallet den modellen den algoritma. Ja da var måske dahka den just da hi lakutsujalde ja i herskodekelan det och läms tjockjun. Just för att man herskode holmle melde das nu att dalle valde vuti en på det då. Inte dahka den man don ki tjocka ja här i har den algoritmen dahka den melde. Mutta just då släs stora kärda då så en på olm herskodeke. En sikinis olm och alma olm herskode kuvlön get lämelde ja mähtan ja här i hallet algoritma. Inte kanske i har ju nu ollo de är ganska lite ju bias det är skevheter. Nu den talar mig det heller stort och att nudge samman då i melde och på den äktoi jag lämmer melde jag på man laka i dag den vida sätt. Lägg mycket där jussa maailmis. Mas mi fert jutsi kami hai birra. No ajal piasla teoske hui toutus juridihka maailmas mai jadat artikkel la challo juhun mahkada AI tuomui vuodulat kos AI alla lämos evaluera men asida ja maita I muhtin sai läjö pohtan nuot että tällä AI tuopmäärä ma kauno ja tätä oske fast det meltisbukta den access to justice Nordmajektu hastalussa ja että merksaa access to justice että takkalikalla olmustuopmärkillä tuomen tuot ja tuoreväi että tällä AI tuopmärkillä tuomen tuo ja tiellä teoske stora ja käipidätti Godchalta että mutta mun on smehtana että tiellä tekkär Godchalta on maja stora kulttuura tai jolla olu tuhki massat tie Godchalta vai tuhp ja laipu tai on laipi että jos mikä sami perspektiivasta mun jakan että mistä on jättää tilli että mistä hui unnan olmu ja hui olu duaima makalksytsä toimivat Näitä tantafslifti AI ja tekkär det kolli mi paadasi min servulaki vähkin att det nu hui olu ei repetitiva duaima ja biassa ere ja jutsek just den avakkar AI ja että bihtään saamekielellä millä aito jäämimen ja det att minä otan AI ja taapmatan lakai att det sähtä läk justin tekkär gillaspeajal man bokti olmo fasäht boktit pajas ofta gilla. Mutta da min mummelassa läs chuopta da lahatte numala shailulohka att mi perret alfabetiserat etsämme mi perret älki tout daireittu ja ainit tai raajaimmat tai on lää Anjat aialla mesta det on niipi tantafsa että on satt chohpatanja mutta on satt maittai chuoppaletanja just on niin maatte tan näitä tällä kun mi alfabetiseeri hietsämette mi ohpat chohpat tanja ja mun mielestä kalksytsi sami servolavas tällä tähpät ovat tällä että mi kalksytsi met servolakan chohkit Ietsämme nuoraita additekään laan tähpätussa. Joihki jäi, että min nuora tjohkan, että mattepäivä ofta päihkä ja tällä stora laan ja loppella fokus AI ja loppella spellan fokus loppella tätä virtual reality fokus. Ja että min olemme tagobokti det alfabetiseriuvuet ja tai riittui kiavat anjatopella numanka veilasvuola mun on täällä iäsaito kvikstas lappiske äventyr och sagn den kirjilan den dokko bitjan ja rahkaan ChatGPT ja nu kohtsuvan GPT adas. Ja det besanta järat kviksta mainasi on, että Kalle mainasaladus etnambulussa tseipirra, Kalle mainasaladus raavkaipirra.
Ja det nada liste mun ja pajas, että ja mun järän, että koko tjoitsuda chayet pukta mun ja kova chayet hän siittu kosta tjoitsudat. Ja det päässä mun tämän järä analyseerata tämän mainassa. Mahkada liokta manjas kosta li muhtin jordamur ja det både kufihtar on mig tämän jordamurlussa ja loa että sussa mi riadahti men att ikku satsi väkt ja det jordamur vulki dokko ja väktidan ja det otsui balkan lasta ja det okko både fas almaimui det bolti det lasta mutta dusse muatte det fuomasi että det hanna gollit ja da muatte lasta det baatse det ja mun te järjen tällainen chat-GPT, tämän GPTs, millä kvikstas lappiske äventyr sang GPT ja mun annas juojan puhkain, että tanja stuahkat kehälidet. Tämän järjen tästä, että saatko analyseerata mainas. Auta merkaditti verisimiltuutu ektu ja verisimiltuutu lahda, että mitä ofta mainassa jäktahtin, että mä olen jähkä olmus tässä maja muistella. Ja tässä puhuttiin mun kuhta siirralauan tekkär verisimiltuutudien mainas. Näitä puhuttiin mun tekkär analysadas ja mun te bässen tässä järraaten. No kun jo nietsehpille analyseeri, hikko rahkaasti mun johta PowerPointa tästä. Det on rahkaasti mun ja lakkaramassa. Du sa väl hur chabbet det var så väl på festa så emot min dolka då så den där på den där att du sån har chabba och logik och mangi det var champ på festa så och det då började den där att ens edge det seminora ju för man get ju inte där vann Hawaii slamstaka ju för det algal man går så chocken det några den där hoppempo jag men gjorde som mig det men jag la sig lätt när alla den raka jag hofte ju för så sikke samma algal mat att mig gärtla kan skadja det kan nätta chacki mig går som chockholm och bitchan vid na mot en chacki mig kanske ju inte går med manus mot men bara gå min danja det har alla rodat på mig kolla hit och det luktar väl att skjuta. No Bruna, niin tuossa on järjenkin. Tähän on huimellekin, vars goldelit on saastalla, mutta tähän on äppkähtä nuot, että pelää nuustu erää veilusvuolat tänne aina. Se on puhasahta teoreettilais chaudi, jos päätät värväi perä ai. Ja nuko ante tatselas, tähän täysky nuota sahta väldi ja parg minuuts tai parkkui. Mä näktse teudit on niitä, kun mä lähdet värväi olmut. Mutta mä just min kalk taasa ollet, ja mä täysky saada tuomat njuiktan togaala. Maita. Ja nuko mun juutsa. Sarkko mi bärin joudst? Joo, tämä ei kalla vara mutta on tehty, kun me lähtee nuku ante tästä atse, me älä perä ollut säämälats ja me hui ollut toimma, me färt täydit. Mutta semmoista läigi almalahka njuiktan tämän tågi ja sähtä nie tats. Mun jäkän annetaan, että mihän näin, että mannan on jollani ja että större aja, että maailma större fetnä, että kun ChatGPT ja DeepSeek ja Meta ja puhuneet, että kall vägget, että kall vägg samasti ja että vägget RVMs muhtuna jueiga jo, just en järata jueig, että vägg tudjot ja jos mie hiedja tälle joikki täällä ja sehkärästä, että takten rekta, että pot koitke parktan peruskähtä häälitä kuin miidan vai ei. Ja tiespa, että vähän mun jutsen saamme tekkirolla, siis että hänellä melde lähtseminen diililla, että bot modella mä sähti. Alltså gella modella ke halmalahkai. Naga kieva hi puoli saamikiela. Almakiela. Det go muut että bot kähtsälit saamasti koitkiela. Ja det han daktan jo. Ja mo mit ambarg, jo det du skedar det läduota. Min gella mis iljet värvai chalala skella just det där mot min färt tjock dammi gaunu min färt challet en puokka färti sad sisa
Tämä siellä challan gella teknoi dan korpusi mai samedig juomasta mi färt avmärka det säkrast att ett nationalbibliotekprojekt det går det handlar om lodjon 9 miljoner stadsbudget jag kalk är bara kämparna den samma gella modellen. Ja totta att men när Larsson och Emerson samma tjäke med mannen vahko nationalbibliotek. Ja var muisteli että sisä jahko erinomaisesti on Davi samma gella ekty. Tällä veilas raaka modella mä sagt daimat muhtumuttugo ja da pod min sami servoda sisa melda så tahkidi ja aina gärtsa att na ta så direkt det gälla valla kun raaka tai modella ja det var raaka teka byggeklossa med galga bat nuppe bella jorksia sahta gevhovot ta en gehaj raaka ai Något dela också av de här vad som är färdigt att melda. Du ser kommentarer. Ja, för att börja räva mot förvalt dialog att inte med dapsa är mig där i roda i dag det tänka. Är du så att de bara går är det. Vi färt är väl hållfasta och så lättas. Är du så lågt i mi sagt du så verket in mot mi alla klämindas mot mi dapsa resurser alltså. Det är hur det hela stand chut. Jag går väl då så lågt in Emanuinen jo Jövlaman skulle lägga San Francisco för konferens. Då skulle nog kukas ju bara att den här gert mockar var här i Dacka, servoda i Olmoja. Noten millä jo nog kukin den midalla dahpo huom golmolla geva han den ai mai det var så där så att man laka i alla gadal chorik i raka i oda algoritmer med dakan var här servoda ki milam snubber. Till hur mellegid vars fadda. Jag kan vara det. Jo, ja. Jo, de har en app software väl men det ska middagsråda sami servovakia. De mig då check have gå med dig vad den radhus ministern mot dalkoilla det nationella biblioteket där valden ofta av tvärsås och det går sis läjo där verka går slä huolo chalarsparg nu att munjakan mun gott ofta när mi bättre ko kähteli läo deppeväulas ja njuik tiesa melden det går där på det här birras mi falla mitt det jag där mi sahta shad okta chuavtustan dannis mutta jo mitä fruda samedigis pershelat ruuta darjo nekkos mi adruuta darja daita hälidet ovdanahtit ai ovdamärkadet no toppala holo denk mi perpark ja mi ofta poänger väl inte och den räknar ner i håll. Det manna går pressen av den där. Nej då. Mutta millä bitchemen johtuu tällä parkku raakefta sami ai-plana. Sami dikkis. No tällä paljon tällä boteski boat sissa tai kelpo pirrasi. Mä täppä tjudjut rabba tällä ja no että mi spahtaa läht sami ai-plana. Mutta me färt erja lätas. Det var mycket färt att de mahto mille. Minä satte varit era tjoudet. Absolut. Joo, mun judsin bere muistu titta mai lasailu bia dai slides alla da fost shamanu dalla hatte att ai tuoda i sähtä min väktit annat numo ände mai dais utsaalamu ja annat dalla oululäkkär de går ut en repetitiva läcker barkui. Ja dalla Oulu ja kiela dafus. Dalla ofta lakka i doppe gostat ai tuoda i sähtä jo åtne vahkuti mitchida. Ja dalla att vajjotu ikker numodon chilik maite amanu att da kiava tuvoda korpus amanu att minavodattan att åpa titta det gälla modellen och att da kvaliteta shadda bör. Ja das jedele det nubbi amanu mai mi färret barkat. Tanja aian. Ja dalla just att aistan gås aina att servolavasla stora mustarput. Ja das ska ju färret en fast chuchuti att gela dafus. Toppela miss stora hastalus kielalla varalat
tehällä musta anektui tämän almoi. Ja Danilla tehäläs puhet johtui erinomaisesti takkardoimailun. Mutta mun häälä on lokt tämän väl bajabellai and LAN party. Mielestäni oli lokt tämän bajabellai dammen. LAN party message kuitenkin bakteris. Ja mun tiedän, että on samma, on gjort sellainen oluan birra, man inte att alla skolor, man inte heller nog ärenamos ja tehallista, kun alkaa institutioner. No joo, tällä vähän tiesä, että podiatte miiper parkahta ja hatte eeraide. Mun vähän jeeran tiennyt, että vähän tiesä kuorrasan teko larsailuukin tuossa lokaa, että manne Sami AI läblee allaskoulussa ja manne tälle puolelle lehki. Ja mun kois nauttan tiennyt, että allaskoula fikkaa parkas nuotta nanne Sami ja hukse Sami veijolas vuoda parkas Sami ashi kuin Sami kiili ma torjottaan Sami servotakaa ja Sami servotakait. Ja tuon tuolla ei kielas muu ja maita hakta tuopa sahtaa merkkasista sahtaa ja tämän mun kois nauttan kolen orron saamme pirraa siis suomapäältä, mutta ole ääneslohkuulemus suomalaisia. Että te saatte rikkoda le koutakiainnus alle nana ja saami pirrasin vaadju lohkahahti, koska saamme ämppo, mun arvioitan, että toppele hui nanata kiella ja imartusta tuohpaki sistoolus. Ja jos me valkihteko kielan alahukset, outamärkätihte tämän AI ja mi besheim parkat saame kieli tai saami kielaikkuin mä aletain paikkallas variantai kun mutta hattalian nanno semmoista tarjakata saa tiesa AI tahkujer mikä vahusi ja mun iesliihkon allaskuullas taas ahte tälle saami servotakaa siskopälte saamit halttasihtan merrive mios tahpahuvaa ja tuona no takka laakatusa teko allaskuula koska pastaa nanne hiejas mahtuu saami ashin saami killi tällä halle harve ei taittelehki herra on lägön nuo että jos pohtaa Jeralta haaste kos kalkkaali lehki vaikka inuista kiela tutkan laakaatus ja AIG vahe minukal mun nauttalin takkar instituutiona min annetan kiela kevahe miä tai holmuikko kevahittan kiela ja orrotan kiela koulussa. Mä lägön nuo lasailut että det verkar slow and boring mentaliteter. Man ektui. Openässikä tänne AI, että odomerkki, että man miehet parkkaut sen ja neurotolgen, millä reidumme munana näin, koska mä kan jorka lite täysin saamikilli. Lähkö miljoon? Mun mielestä ole vuotin perustahtia, että mannepa ei parkka mikkiä saamide. Vai ehkä nannemme iäkäs mahtuu saamit asikuin. Kestle vuotta rektii tai veijolas vuotta parkat emi almuki hashi kuin kiiruhtaada ja manruhtaada ja kei nanosmahtaa den ruhtaada emi pokte. Mussa mä okta. Donaldsel. Mi för kielellä okta mutta nubbilla kultursensitiva. Aidan mätte buok, mitä topen aida vigga, da kieva erskuda kilan kielai uopheita modella ja dan bokte me vigga är kultursensitiva uosi, mutta da hi nu börjar den samma ektu godan kiet. Modella hui delas att den där lä maida i kultursensitiva algoritma makaunu ja dan sätter media. Ja näsken namu mun eigon chovuli että namu ei vähägi mai AI. Det dahkan makkar vähägi till sahta dak sami servakas. Just det var så det här reagerat. Det sa att lämmen att dusla när halik geoitan
iespoetsivisus. Mutta tämä ei välttämättä vuuti tai darboima lähdän saameservodas. Maksus milit me had spahtaiksta algoritmi mitä chat no okei tällä vaara että tämä on spahta svärdighet så det tai on kuuluilla mannamen. Mutta just tämä härjuun tiedoin kos kanske det kultur adju me ivaldon vuuti. Det ei bara daht toim no bores mitchida. Como ei kanske den daja ja riukuservodas tak. Tätä shadda on lekker shalti, on jakhat, on sattiin shalti alla luetti, mutta on maanahtan shalti alla det shalti kohtja. Näitä vielä teos lekker varra mi lea aies. Mutta mun smihten että täällä maita ei että kiellä mi tässä. Anja kun makkar irskouvalla missä meillä on slow and boring vai äralawan ja mun läven smet min echamme halmoa pirra että milloin no kanske okta ei puhu hänemus teknologiallas almoja makaunuit jos smehtää tämän biftsteknologia millä den sami arbevirus että tällä tekker teknologiallas choats että muu ruupmassa tuonu aistun liemalla distribueri vonnu että saht manga päivän pistit ja tällä teknologiallas adtiu millä maailma tjengal ja jos kähtsää että kun kerrassa rahkalet okti äikkis että tämä oli just det samma idea kun tällä on manga tjötiä ja manga och snowboarda både att snow is frozen water että det var fanas mikalika koututies nähty jos mi adtan ja ainitan että millä no jo tämän arbevirus tällä no mi alle teknologiallas almo ja da sillä mihki täpedort me niin kuin millä no tekker puolas maailmassa biriken nukuhkan että mis ledet det oktavuotta eller nuppi aspekta millä ja da että mo mi halla tämän aia birra no mun ersläven smeht että AI alla te on pianamai mun sätten tokko että finna vetsämen tuoi tiedu ja tällä kalka mun mahti hallatan ja piatnain ja tällä kalka mun mahti välti vuesta dan maida piana bukta että piana imähtär och bukti tan chorralassa ja tas räiskalkan ispirik mun että munin sätte tan AI lohti että AI ja mahka imätte ja doppe illa pias ja nu että tas tienu kos mu olmuslasvuotta färte pat sisään että tahmilla musta poänga että mi halla tämän eetsämme oktavuoda tämän AI ja mun mielestä hilja hiesalt mihkiä aamaa sääsi tämän sami historiassa että mi kalksyftymme tien reittu tasa uahpas mua ja lammahti kiavat. Ja musta mä okei. Ryynälle me fäippun så niinku. No mun kall juudsena että det pahtala vätsmähten gildi tai större fetto vai giva hitam millä samgel mi kaunut palmolats vai min kulttuura mi kaunut almolats no että OpenAI det pahta kähtsälet ja pahta giva millä mutta mun aivina että det kanske iljet puermus äigikievä mi kähtseli raaka niin jälkadussa tämän se mai vai jo OpenAI taakt ja identit kun päätä hui vättis tämän stivudet mutta pääsi mun on hui ofta aivelis että mitä ops raaka tai algoritma ja vai modelle ja barktamme mi sähti vai mis bot maittai takkar reittu matakten rekta ja mai mieja stivuret takkar mi vähkä terveyshuolta suorkista takkar millä min ahpanevoi automaatisesti on färtellä halma kiellä ja tällä mitä ops halmalaakai tak min na tiemparku mutta just det han sa tällä huisera servota tegastalla mä mielät reftemellussa
millä älkemmin tanja vältä. Det är quasi män och de samma dickis. Man ei vilja samma almot. Just det större ätaras järjellä. No det pohta ja mun jälkeen pohta samma kaikutas det pohta förtälät det går stalla med äschit sekä norka samma dickis ja era samma dickin ja samma parlamentaarivas äädis ja noin. No ända mai halle, että ei mikki oodas, eller kuhka lämmös, eller berätten att maskinilla stora, mutta la oktim lävin smettman, eller att seminora huitjeppi matematiks. Läda luotman, att man med på det med dagen. Vi läda att vi kan skilla ha i bejohtan luontus, ja de går luontus, de han oppa i räkenost. Puhtin, man lakar ju de vandrar, ja man lakar ju gott att gå i. Då sådana matematika, ju ekki tinks, ju ekki daus med dat. Minns lär ju det, innebyggd. No, det är för gärtsten lakar lock med någon huitjeppi loven. Och det lär ollos att det är samman någon gäller huitjeppi. Just det är i sorgion. No, det blir ollo väl så. Det är extrema cheppi. Det smiter. Mä sailun mun kuulen, että AI chäppinen jorgli saani saatnai. Mutta ei nu chäppi mirist saani merksumi. Lägg nu. Tällä ollut nuja tietysti saamikielistä vaihtelenu cheppi jorgi saani saatnai. Saat me ollut puastu parkat. Mä komin tekar kultuurisensitiiviteetti birra, että misle toahpaga meitä kaksutsi midihin mahtit. Mä mien saat sihkarast. No, mun toina haari hämppo. Paraka hämppo, että tällä hämppo taattoidun tällä hämppo saatnas lämmus mieltä ai räihty raakki. Mutta kun juttelin, että tällä ollut maita talju saattaa bara tarpsten. No, kyllä saat fysiikkeritten makna ohpona raakkeitten. Det går att modell hon känner att kafti går i raket. Det satte mycket illustrationer ju det går jolla napp ja empo alla smart det nog på kirji mal skolan. Jag var med jutjala nollu att den dieten stam ravison mun ohpe saamikielellä malten hujolusat alla skolista kurset en maks kirkkojaksta alu i tievalten empo. Så man har liten parka kun sai tiedätte me horro hujalki tego tai niille että kielle hille nu avancertel tego mod saani maht no tiekka kun saat jo tal raake. Mutta me här kan tackar anu no kun maksu sai raake teka medicinska testi psykologiska kielelle mainadon tego diagnostisera hiemetten no vähketen olomuten. Ja just tässä aikaa ha i saamigilli alta lyhtsy bäre vaarallisten että det går alla man det vart mat hur jollu vart läk hur siikar vis maitten toivo ajata mitä tällä tuota. Ja mi fält mig bahta exfält en på e-jobbsfesta som min dersvodekto ko bai ai badala no lolm noten man laka i den erbevilla spetmoekto i målktangi och bahta exemi mi chi dervslastala ma okte bohki jutsit. Ko bahta exte ai badala no loske had sagt min dikshot. No miskelkset AI positivsar fatsa. Mun inte är det. Mun on jo haalan ett stänja stövsugare jotakin mi sorkin ta haalan noten. Ganska det lite väki ko loja i gärts just mycket där på hur. Det inte är det kvassi. Lähkön tuo summa ei stövsugare. Joo, mutta me on lokpiika i liikku tässä lämmin för din väki så. Jag kommer mun jutsen med Runa med logga että när det står fint något att porthafkastella på att tiedämme kauni internet samnetspirra. Ja mun jutsen od märksit suombelle koska står hastelusta että tällä halu fake twitchi että food tappe buktikin makkalikla saami buktagat. Mä ei tiedä että just den birra. Kanske sammalaikt asti. No mun jäkal pohtaa milli tiekkaratte irmatte halas liftsi ahte saami pesse muistalit saami pirra. Ahte tuo jihkele muhtinlakan muistelu saatte. Tai tan haamakat jos era parke. Makkalle mielakovaa ja tiehtumii huksiu saami pirranu. Tas kalmi perreslehki mielte. Ahte AI ja teko häijymus muuttuu sahtaattit. Eeraive hakkare tien saami kauftihlaakan
puhtadan veijolasvuodait. Mä mannan te korrekta, mä ei puhtadan riftystiedu saamispirta. No, mun satsin lasi tittiässä, että mun juursin per muistu tittaan, mun nuotta tahiljet. Mun AI. Tässä mai vaikka vielä mi halla teudasla läkkär aips odaikäsös räidumi sähtää parka ja väktit. Det färdigt lika muistit annat ofta lakki tällä vähkeneuvon mitchida. Ja mun jakkan että nu måda märkadit i det mun där Inga Strymke gillat kiel mähtä vara gilla professor. Bara gäntan uas ja kiel mähtä kanske bormustan AI pirra läppen orkas. Tan namati godat DeepSeek body. Det låg att sån lidusche sån la vuede den dagen att det påta täcker båt hårda täcker gilla modellet täcker chat neuvo ja dakkara mat man har begävat nu olu energia ja millä ämpo effektiva nu att ja då chiligidan att kiela dafus det uski ilja nu da hilja nu vättis ilja nu avansert ja millä påtan jo nu kuhkas dan ektui kolla saakka dan AI birra nu att det kun mai härligan vähän som nu väldigt min dasa att det gås miljarder ja mai mi sähti hotne jo parkat ja man lakkai mi jo sähti kievat hitan dan AI ja det mai dei muistu hitan att det märkade inte mun kullen där muhtumakke kievat hi huiolu chat GPT ja kievat hitan det märkade inte att det rakkait täkkär trahkai giesu challis mava bihtä ja nuain mutta koloata ei tiefstai det var anja att det har vähästä nu det har synteeta hämis amma nu att jos aikut hem på täkkär personalas challosi det var hipast ja vielä ofta lakkai mun mielestä amma nu att vi sätter vaeldahtit annat AI dalla ain datamaskinat ma räknasti ja barkten ofta lakkai da heljat nu att mutta paitsi just mi muisti att tällä vähkeneuvon ja att må mi sähtitan åtne äfkästallat puermusat. Siellä No, outa merkadihti mun tällä alkusko pohte och ChatGPT bodi tällä kuefte luopas. Te mun alken tenu geavat tan teo chalmeklassa. Att kolle okta texta det plantexta outa merkadihti. Det mun tatjendassa att chaledan tevsta oblas det chaledan tekker svovelpredikanta prosas, geva metaforai anmirikka herväsvuolas ja gaavatusa gipsalasvuolas. Ja det chalidat dan teavsta oblas tienu. Ja tahmaida parkkaida, tahmai mun talle pariken, tahli tahte mun sähtente aini oda tekker aspekteiden teavstas, den perspektiveringen, den energi ja nuun, että hatti mun ja veijolasvuola teudekkä nuppi taasi den samma teavstas, että täällä kun mun haalaan outa merkatihti. Täällä on ollut informationa tässä, millä dobbelestan kielä, että mä oon ollut mun kielatan jiena, makkär pottui mun pian, osa mun pian tietty ja nuo skoulu. Ja teillä täkkär maidanumi luontolajtia nuo appas miettä edan perä, mutta mai ja mai aattaa tämän veijolasvuodella justiin, että vältit ja rekordit tai muu pottui. Man säikki mun kiavatan ofta sääni ja nuppisääni, koska ja det får sätta läktäkkär massa relevans. Outa merkatihti diggääsis. Att just tuossa dufkan mi lohka, että täkkär kilja suoläädän mahkä. Että kolas järry, tässä lädekkär vähän kuhki poddu
outal koda fastida koda järjähätte suoläädä kodonteen. Te puhtade unna botus mai tuossa aia sähtää mihtidet. Ja diela diekkär pähki kosta pias sähtää chaskit hui unukas saamalla tjektyön, että verramus olmus voik voida rihkummi sähtää tähpää tuvahufta saami anmai olemme vuosta. Tällä tietysti on kaskaltut, tämän kolla lyhtsä maanjastemmen. Mutta tämä on vielä hui kuuks pottu tai sääni kaskas, että sinne älkki kaskaltuhti. Näin tihti munin tuosta kyllä. Ja min fört mig muisti hatin aies mai ohpaltsis. No että manna viida sabtat maidai. Ta hidabstus misahpolmoi, mutta ohpaltsis maidai. Ietstiedoin ja manna viida sab. Ja bahtaik sähtä ta kanske gauna tavdaimai mi olmhekpaa guassi addet. Mutta ai bukte kun kievahatan vehkinä och det bahtadat muistelit makkar davdholmoin lämai miellä guassi näktsin. No det shadda Järmabuh ja Järmabuh. Muistan näillä kätsiä eikä mun ainakin mun jufkun palkat. Tievstämällä tai patientjournaala. Niin lämmin hyökiä ja Amerikasta konferenssissa. Jokteilla tai konferenssin, koska tällä juomi kuotsa natural language processing. Kun maksimilla läht ienu sooma, mutta kun fahka det voi ChatGPT ja millä ei mit uppe. Jag alkoi mit pitch ovden tinga. Det är det att det är ibsera mig med lika deva på det landet. Och kun aina fahka det där på ju. Juodan suorkis. Mutta minä aina maite, että manna juodanit. Ja tähän lägger ersma jo ahpaltsis. Ja päätä gaunat avdaimaa jo minä olma. Minä siet, että järme kapasiteet on äktstan gaun. Joo. Minä meitte haastu heimat din kultaleji. Jutsi kajallegait. Nohte mun kun lähkö viis. Kajallegait taita saami AI-eksperteille. Talakta ja nubbi. Lägg miss mikrofon. Jaha. Det on sagt hajstain jolk. No. Päivi. Mun namalla Bärilaila Antti. Ja täällä hui mielenkiintoista kuulutan kansta jämi pirra. Ja hoval tätä haleitan pirra. Ja mun maidaan kielä teknus. Toppe mai doppan sista nirma holu data. Ja siskari kaunu jolakar modellat. Ja mun lasailu chaihi eskaatun saatraakkitekar. No mun indellä ei faaga duoppai, mutta mun tällä on avatar. Mä kuhkin edellä midas, että mun saatan altsan raakaitakar. Och märker det till positivt. Kan mun saatan saamigilli hallat. Att mun valtan kaikki suorki ja bia nokti. Takar na. Det takar kanske mun har bara härligen takar saamigilla skipara. Kan mun saatan kan mun ainen. Kan jag indusha hala, mutta kan mun saatan videochat mot min. Man kuhkin edellä midas. No, lausailu tohtal ferti muisteli man kuhkin miljatas, mutta täällä USA-valka on tehan TV-raakka idäkkär journalist avatar. Miel chiligi buotan amerikanska valkapirra, jolla on sähtäs järra vaikki mai. Mulla on liekistallan, tai mailetne svärren värs liekistallan, kella kättis, on tällä kello upp, tädjid upp. Mulla on lohkan, että kun on lat puerresi siitas tällä mis avatara. Dessvärre tjohkadas ja lihkä uopta, vaikka hovktuvan ja tjohkä. Puerresi siitas tällä mis lihkä kupiadas. Ja ain uopatadan tavvin kirjissus, jos ei pahta niera vahpuneavut. Nuot iäsans ta avatara, datkal varra jo gaunu. Nuot diekkal perillä aistan maan ollut ruhtalla sämedikkis ja gaunu ikka resursseja, että raakaitan
den saapmelasta leijal puhtsi diffsärdaikki uoptädji daikki mai. Mun toivon, että me saa sen onni joten rahkadit. Mun tuodas, minun huolton lokkat whisper, että det går så att transkribera att humaat on saamegilli ja että challe maiton humaat. Google Translate saa att den jorgali saamegieles engelskilli. Tuon saa att den chat GPT sitten vasti engelskilli. Jorgali tämän posten saamegilli ja että den talesynteesi maita tivun joukkulle rahkan. Ja huomaa den kielen ja just vielä huipuolella manjuusoasi. Mutta tällä haluakaan veijärs, kun me saatiin parkataan, mutta me mies vailu, me sieltä holopmat ja me sieltä holopmat, me sieltä ruhtaa dekkari, alkistinkki kehätsyli. Ja just man ollut me saatiin parkatus jo dekkari, onni jo alkiten. Ja vis ottaa kautta, vis pihtää kautta, ja lusi pitää hokki ja alat mä laikki. Livs konsert standard, Sami Ailabs. Joo. Mutta mi färt mais med någon ollo eldravnik keuhit. Ta mai la nubbi. Muskali hatchui. Vad skulle bägga med lufuolet? Kilowatteja. No, tällä on ehkä maita. Ida monen arvan efter väl ger dachoval, mutta mus mihtin just det kun mun vuodasvuonna kun dienugildi ja pelä saamikel halli mun dabsan takkar kenja mun haalande. Joo, det kalla, mutta varufall. Just oudemerkadit just med pargandon borku millä huidehälös. Att sammalakka jo att nationalbibliotekalla bargandarugielas. Doppelade uski gevat han puet norga dialektai ja uopatan mutta det kaga addt puet dialektai norga. Kun mun säddien saithavas täkkär saamegel päätti dohku ja odjon ruoftuluotta lohken vähäs. Mun lähtsin okti järjestän ofta våra solomod uppe unjarks. Ja kanske ei lämmas nuolu unjar suopman päätti, että mä ajatella härjänän kievatti. Ja tämä chiligi den järjahalla, mistä unjarksla sohkamasla namma bumban. Ja kun tätä chiligi su unjar suopmanit det muisteli, että näitä kulla tokkun täällä bomban sokka. Ja mun täällä loan tamma, että whisperla challen det kärli, että ja och han bombet sokkine siinä. No että ja det tjäjet har man nog att det alla maskin ja just där ja mulla on fuemassa maita että muhtun deuski just där gula just där täkkär tällä lihkä maskin. Muista da hiljat. Dan färdet man holonaft så att upptittan. Ja dan tällä mi färdet parkt. Dietta hain vailu. Mutta että da paata dekkär avatar sikrit. Joo, kiitos. Mun on malassa saadelligi upp ja mun on hui iluskon das ollut bukten care by ja sen med naudal diskuterin den mutta mun on siihen nu beräigidalle. Nu att amano midapsa sen takar debatta den care principles virra just det samma go mi amano för halten isturiumi ja amano grön kolonialism ja sisa bahki mi birra ja mutta den care byråkrati ja det går att lägga byråkratelas man kan lokot ni na pirks mutta monin hypes of Daivil ja man kan lokot care egentligen det går det FPIC alltså free prior informed consent principa no att det går en låten att tällä usein byråkrati pirkste tällä just samla kai go att on låt ta konsulteren min saamelaisen kolla amanukar sisapahki mi birrala saakka että tällä byråkratia mietapse egentligen ja
Mun meillä on kahta care da hilla makka kedekalla tekar juridalas mä kan nok raamaverka mutta boitsi tekal bagaltaan da tekar etiikkalas njolkodus ja tämä färdin lokata care tähän iloa maide tekar som forskningslitteraturpirra det gåvapirra det har äänettä forskningsdata ja just också ja det man birra mun halla minne mun päivän halla tämän birra samman päivä på universitet nu att just har lagt tempo det mitä Kerala både bet goldalit mutta vart fall mun ei kun järjest Maanin don lasailu mein hade care-aistan sahta begränsat ju bissitan ja anjako ja maita just Anderson bide mitä Kerala modernaistan utifrån ett juridiskt perspektiv gietstasa. Kalle ikke du släda lokaltallan donni lohkan tälle samalla päivä kalle. Det har stundat istøtten lokaldalan alaga millä ist tällainen föreläsningsräcke med alaga kvartapachi lois se pistä kiitä koektum lähikä ja munan mulla 11:40 mun jaka munan bidjon paes. Ja. Ja nu går vuokka teit miten mun in helt liikko det care. Ja mun tietysti tiedän mahtas lähiä vähän sohtaa tällekään mutta mä mun balan tämän AI ektui. Tällä AI hän tarpsi nuolu tahtaa kun kauna. Ja maks nuku taas sammuna mun heitten museuma autna sit. Just on näin kraakki hofta AI me valtavegokka viso kuvsima kauna färmakka museumkan. Jontan tonnetta mien rahkata naike kun on kaikki järrätön. Vertkon järrä johonkin aina museum se vertikka järrätön kosta poodita kuksi tämän almukis. No ja tiedän ektu mun vaan outo kun mun aikana kuin saami aimpaa. Mun on ollut parikan terveysvuoden data. I saami hekti mutta se terveysvuoden. Ja mun tiedän että nu kohtun GDPR man ollut vatti så tälle mikkiä rahkan att man kalle jaggi mi för vuodet ja hoitamia data. Tämän tutkan suorkista taavaston tämän unnimusa kautsunut maanu för den paraga challeten ohtsamusa ja den atskon lobbya den namaktakka jogalagan terveysvuodaata. Just tässä on velkaa den saamiek just så de care pohta diesa. Tuon aksana kautsunut maanu on taapalla siellä för kanske väl kautsunut maanu den care dikte ofta saamedikte gästa läggi märri data hi soittu shoktus makten norka data för norka sohtu Suomea för Suomea sohtu ruosta för topohten smuhtu museums Kanada för kanske uppåt siellä hohtu norka sandik no tiendikte sahta man nuguks aigen den tutkan projekt som kollat med gimille nugukkouktu PhD-studenter paraga tälle jo kärkan otetaan den bisti paperparkkuiten hodgen vet että tälle nu ollut tutkan projekt mun mahtan terveys ei koassikin puolelle kangi koassi kaunan data. Kohtaan tihti mun palana tällä byrokratia man ollut aikkida pohta valta takka. Ja den gafte AI nu så tällä kova muus ja muu nimi on gaftille gornu mun tiedän että den kova ile valtan tällä muu maanat nu tällä pohta kove jäjäkin läden kova asia täkille rahkan gafti tällä puokten. Kun addan lobbydan bara mun hui varmasti care. No kähtjätä ja mun palan hui oli. No Runar, adjo kommenteera hodako ande ja mun jahkan ja just täkkälan tegastallan tahan lähui tehlas että mi väldi kun millä raakaamin dan sami AI-planen no että toppen bort manga principer siellä laima ja mi päässä edelleen väldi dan tegastallan muhtu savamis millä kergussa farka välditaan vai mi sähtet jätkit ja että hisauta nu että mi duschtegastalle ja vaelduhtit raakaittegilla modella ja att nu att hisauta mihin ja tällä on idea mun mielestä. No mun jahkan anjat
AI ja nu mun kovat hattan. Joita manja on satt chuoppat, mutta man satt maittai chuoppadet. Ja det principet mat le no muuta merkadit i outstahtyvon nationerna i guettevårsvårda principet. Alla veckor princip makalik det nu ästade att olmos maailma olmosalm hatte da chuoppada. Nätte mun jakan da att det la dethalers att la maita i det aistun det principa vuojalla ja det lanja att kostenu det olkumus njolkalus anja koloppe bot det dethalers arvot makalik te varjaluvut. Nätte mun jakan att komi rahkadat AI-strategier, sametikis AI-plana, Anne Toril, din Ufkan projekt, tällä justin det mai färte atni, ja nava että nu haalest puurestampirra justin da hatte koko sähtädä chuoppat ja koko mi sähti chuoppadet tanja. No ja mun kilän parakan terveyshuolta suorkia datalla hui vätti suorjut tai data ja bästa on parakat. Noten ollusta tutkinla parakan on nekty man lakkensat teknologilla den travti att den chuoten julkadusse. No makkas don it chokke buot terveyshuolta data ofta satse don dift tai lämmin kosta lä. Noten da ofta lakkai te lihka chuoten GDPR ja da sadda uhtsi risiko mai parakat tai tiedoi. Ja den satt maidai no millä tällä challenge työrotsama don satt den lakai chauti maidan att den dabsha huollo räknastin famo tak tai tinkai don satt att mun eikä kanske muhtin famoi don universitetsfasofta jos mun dabsha massa mutta munin nurikkis munin satt vasta famoi mutta mä alla ofta lakai jukedan shadda no att don par kofts era en vart famoi mutta niellä maidai det då i Marlä Josef valde olkusten tai sai kosta lädellä det ofta laki rikon la ja dalla EU som mai ollu njolkaus mai mielak chuvu ja numo ollu advokat mai lokt da pot kieva hitan Elina ja gavn chovtsi man lakin veilusta tak tinkai ja bat komi chuvu pot njolkaus sai fert fasad tai jo aini man lakka vaikko. Joo. Lähkö ämpäkä tältä kahta? The legend. Runt rostrum mun geoteknologen. Mutta mun saatan uppnått vähän juridiikkaa ja me olemme perspektiiva biira, kodan biira ile nemmas nuolu saakka. Da juridiikka principet da vårstasledi juske da challi perspektiiva. Det lagar med att nu alltså da ile lobalas giava i tefsta ovdal ko challi le marsjapman chechelot jag. Mumiella stali gukke saiki. Da maksa att manat manage otsuda ruda ikke dusche manna. No mutta ja mun inhalita mutta nada dalle. Mi dietit jos att OpenAI i Beros ja Google i Beros så si dusche väldigt. Dan dihtele alltså att det juridik ashit uppe USA stan diht mutta nada le. Da nubile juridikalas katsalat le servodaga intressat. Makkar intressat servodaga le gela servodagas ledas att tefstad levejolas keva hit gela borrin ja mai makkar intressat le dieduske hetet att tefstad le geva hovon nu att da illa nu borre gilli ja tälle ihop med den avatara birra att det okta perspektiva dasle det ska da getna teknologi att då står jag med mahta ihop med diktorat mille alltså da mir romsas lät dakan syntetalars gärna kolme samma gela det med den
alltså da dovdastus programmalle daina mille barga minut da ile nualki dat mutta datke båta gås nu ja mi gäva hit dasa nevrala firmit mutta dalle just det ko kidan dagai mutta att da jorgaluvu engelaskille ja det båta järra ta stora gelamalle alltså da järra da stora gelamalle så det vi vet det muitigt alla att det är med allmot perspektiva i pjäsen nu gukka kodasa kodan stora malles doppe är med allmot perspektiva eller unitlogos tatle sikar kodale båt mail med miljarder sänid vektor kommer åta ja doppe dan bokte båta da vastados mot da man lä vi vet det muitigt att det kommer sledal dalle båten min generativa samegela da mun indiade leko gege duodas iskan getchetan mutta da jorgalo samegilli ja da det mieligid var så att da jetna teknologia da mi gos dako hjälp mi toima ja da dan dikta att da alfabet att da heda galle primitiva leda system eller kanske nielelogi jetna da mutta sätnelistus sattele modetchote tuhat mutta selkagitale vaikka man olo det alltså da nu ma det enet le semantika ma det enet le komplexa jurta dan doken da det enet data med darbasit ja da det vatas att le samegela det dan diktat i let alltså da ile no galle sappelacha vai challit alltså nielle trodde lulli sappelacha dalle vattis challit 4 miljarder sani det är huivattis nu att jag delegatsel att må dahpahuvo jos lulli samegela gelda doppe David Trøndelagas att det ses eller gela konsulenter där liksom hui borre de ska geva ett neurotolke koda jag sitt matte lulli samegela det där just det samma lagan texter det gela konsulentas le ja det låter att det att yes check that misle lulli samegel text ja det är nog lulli samegela då noinet hedeta ile David samegela da ile lulli samegela ile lulli samegela ja i oktagedan loga nu att da sistualu siellä nu da ile nu varlas ja da mumiela stalle dakar ashimi ferte valli tuodasan ja mumiela stamille mieligid vastaan dakku järmi stalle da att sikke iskat massa dalle velas keva hit ja massa mutta maid iskat må dalle varlas ja moda satte biili dit min gela servodaga mu odamerka dit kun mun batastatan min gelatekno Jörgelan programma ja Google Translate Jörgelan på för det ramedit Google Translate dan dikta att da sin grammatik eller hui borre mot da lexikala sistol alltså da sänit da eller nu borre alltså da hui borre alltså da borre texta mot man birra eller saka i samma korgen alltså koitke nu att da alltså dakkar ashit för muitit Saatandus. Saatan fasti det daatsyöda. Mun så hui valde bat paestan fadda. Ja hui delastat etikkala suosi. Mutta mi fart mai muhti med smet man etikkala släda hus makkars mulamus. Ai atsan vihki mi mai litsu sahthajt tai oda nevo i bokte. No det manga bielida smaidai. Mi mutta ferit la halandan birrat nadda. Etikkala dehalas ja där att en vald sikkar åt maidai mutta fart mai värdigt man etikkala chlaten muninoacho dan dervashoda mai unlichun sahtaj erarik sandite go på gevait ai teknologia dikshot muuten kesa makkarsporastauta. Nej, tässä maittai anja varruusvuotta la alu tietäläs kolla sähtää min hiekkagatjuhat, jos mitä tuoreväi varruossa, mutta muhtimen te sähtää varruusvuotta saat hui destruktiiva.
ja että outamärkka min muisla taassa tahlat varruusvuotta milli Tromsø museas den joikan tjoekkelta och äktui. Och det är ju justin det milli sin dilemma att si ei ätten tai luudi si ei mähtän joikames olusmaiti ja ei varra ätten tämän kiela ja midoppeli. Ja det är det sattai sitta cholama att det enklaste är hängelås att det läck no varrosa att det var i dahpatua mihki boastu ja den tafs det ska i dahpatuvan mihki boastu mutta det fast geva i den semmästä lidahatte että joikama almulasvuotta da holmot kählifti sähtän tenu haalest tai luudipirra kommenteeret tämän saani mattoppe joikujuvuet kommenteeret tämän joikan vuojima miidoppe geavattu voi taholma kerke jää mittan botta ko Tromsø museali varruas ja tuolla ei lohkasses nätte diella fast den varruas vuoda aiston destruktiviteten ja doppe milletnokan ja mistä tahte alkualmoin tahla stora hastalus miss ja tahla tahatte millet no manki kousutatan että mistä no manki suoladan tahla suoladan min etnami tahla suoladan ja biilidan hui ollut min kulttuuras että mistä det uske että kulttuurallas intuitionalla missä että läkno varruasko veiulas ja det no att i lähkut makkerkedekker aamaslaan ja diella että missä tällä misläkt että stora hastalus ja mä saada ainu veiulasvuotta la justin tekker etiikkallas tiivostadtamme on kos maittai että norma sienni suokkartuvuit. Joo. Mun jahkan mitä psi konsti, jos minä knagui viitais tai pidä hupma. Min vet loapiht tämän saagstallama. Ollu gihtu dikkego servebet mungo hoppen huijolu taas. Ja ollu gihtu dikkego podibet ja ditchegel kähtsän streamista. Minä diskenkka. Saagastella. Ja Niklas, saatko lohko vähäs mi lavuda gadahpo? Munin hies aippa siikka masamil pout. Se ei nuota alkkiivissa saakasta, onko Håvard poi romsi ja tätä tein on kari jaapu hakto saakasti konsta jäpmi piirrä, min verta romsavadu miltä. Ja te selviä tällä ei saakasta rasaljun ja te bän Håvardin saakasta, mutta liittyy veilas taakka tää romsan samsti. Alltså hena holmui pohti ja kuulla tää pirra. Ja te min pohti tää jeraltaaki lavortaaki, että tähtiikästallan mitä lei. Saata jatki lavortaka. Mutta läsailu ne saata jeral lavortaka, kun mo saatan etsan parkkuun käytti. Vansta jer. Kun mo saatan alki päivänä sellemme, saatan mo taaka piemmulistu. Saatan mo jähtsä kun pankkuun käytti huua. Ei tinkkä ne saata jeral.